Väskylän Ismo Lappi aloitti sarjan jalkakyykyllä rautatangossa 250 kiloa. Penkistä mies punertaa 167,5 kiloa. Nella sua prova, ricordiamo, è un vigile del fuoco, fra l'altro, ed è medaglia d'oro ai campionati del mondo del 2000. Ismo Lappi lo segue, segue il russo Furazkin, finlandese, impegnato nel deadlift, in posizione. Ecco, ce l'ha fatta, ha una grandissima forza, diciamo che un muscolo in fase di lavoro negativo può aumentare la propria forza di circa il 40% rispetto alla massima forza isometrica. Dunque, ja vitalitoiveet elävät ennen sarjan päättävää maastonostoa. Ensin nousee 320 ja nyt tangossa on maailmanentyspaino 340 kiloa. Lappi kirja nimensä ennätysrekisteriin erittäin varmaan. Yhteistuloksen pronssimitali vaatii kuitenkin vielä 17 kilon lisäyksen ja Lapin vyö kiritään todella tiukkaan. Harjoituksessa Lappi on valmentajan mukaan nostanut yli 350 kilon painoja, mutta kisatilanteessa kokeilu on maailman ensimmäinen. Kolmannen ja samalla viimeisen yrityksen on pakko onnistua, mikäli mies mielimitalille. Viime hetkellä ote lipsahtaa ja ensimmäinen mitali jää uransa päättävälle haaveiksi. Enemmän mitään suurta. Se oli lähellä tämä hetki, mutta kuitenkin hyökkäivä maailmanennätys, tämä olisi jotko ja näin hetken päästä aikinaan jako. Tämä on sillä tavalla voittanut, mutta niin kuin mä sanoin, niin se vaatii sitten niin hirveitä uhrauksia tästä eteenpäin, että jos mä meinaan jatkaa ja saavuttaa niitä voittoja, että kyllä tämä riittää mulle. Maailmanennätys kruunaa uran. No, ennätykset on kivoja, mutta kyllä ne mitallitkin olisi lämmittänyt.